No hei, tässä on Kiisseli 67 ja tein tämmöisen unboxausvideon älykellosta, minkä tilasin Kiinasta Evilleltä. Minulla oli Soneralta testattavana pari kuukautta Samsung Gear S3 älykello, joka maksaa noin 400 €. Ja sitten tilasin täältä Evideltä ihan huvikseni, kun huomasin, että siellä oli todella edullinen älykello, että onko siitä mihinkään. Kello maksoi 19,95 muistaakseni, postikuluneen päivineen 22,90. Tiukasti kiinni. Kestä. Sieltähän se tulee. Siinä on kuitti. Kiitos tilauksesta. Smartwatch ja Color Blue. Niinpäin on paketti. No, senhän näkee. No, näinpäs. Ehkä täällä on itse kello. Musteita. Ja siinä on micro-USB-kaapeli lataukseen ja tässä on se käyttöohjeet. Onhan täällä englanniksikin. Englanniksikin ohjeet, ettei ihan Kiinalla mennä. Muutapa täällä ei. Tämähän kävi Androidille ja iOS-laitteille tämä kello. Sen verran minä tästä selvää on ottanut. Mutta olikohan niin, että Android-laitteilla oli enemmän tätä tukia tässä. Näille kaikille toi. Tuossa on tuo USB. Sitten on mikrofonia ja kaiutinta. Ja täältä laitan päälle. Ja tämä on tämmönen silikoniranneke tässä. Ja vielä tämmönen näytösuojakalvo on tuossa. Koskaan täällä virtaa yhtään valmiina, jos käyttäis päälle. Ei ainakaan vielä tapahtunut, mutta voi olla painaa. Ihan
Akku dyt. No, se pitää varmaan ensin ladata. Mutta tehdäänpä sitten lisää. Joo. Tämmöistä.